Morjesta taas kaikille. Se on viikko enää aikaa, että kanalinnustus alkaa. Niin tässä vienyt ainakin kerta keretään käydä sorsalla tässä viikolla. Katsotaan nyt intoutuuko vielä toisen kerran menee. Aika vähän kerennyt käymään, mutta vähän nyt sekin, että koettanut tossa vähän kalasteluunkin panostaa vielä, kun se jää tuossa kohtasi kokonaan, kun tosiaan 3 viikoksi tulee lähdettyä syötteelle kanalinnustaa ja no sit siinä on pari viikkoa välissä ja alkaa hirvenmettästys, niin hirvi- ja peurajutut sitten. Niin sitten ei olekaan vapaita viikonloppuja kalasteluun käytännössä yhtään. Parissa seurassa tuossa pyörii, niin riittää tekemistä, että sanotaan näin, että kaikki mitä kerkee avovesillä tässä enää käydään plussaa, että seuraavat on sitten pilkkijuttuja, kun on noin hirvi-peurajutut saanut tavallaan pakettiin tuosta, lähinnä hirvijutut, niin sitten katsellaan niitä taas, mutta on vähän kans sillä, että tää paikka tosiaan, että enemmän syksymällä sitten lentäisi lintua, enemmän sitä muuttoparvea. On tuossa jotain pari kertaa käynyt ja kummallakin saalista saanut kotiin asti, ettei se huono. Katsotaan nyt sit kohta, että mä en tiedä onks täällä poppoota. Jos ei on, niin tossa voi kaislikon reunassa olla niitä. Tarvii hissukseen soudella tonne. Niin jos toi vammanen koira tuo keulassa vaan pysyy taas kyydissä. Pikkukala on paljon. No, on täällä vesi vähän laskenut. Hyvä vaan. Ei oo niin saakeli vetistä tuo kaisikossa. Huono on vesimestari täällä Lempäälän alueella, joka näitä säätelee. Hirmu korkealla pitää vede koko ajan. Ihan helvetin korkealla. Ei jumalauta nyt ihan oikeesti. No, katsotaan. Täytyy tosta kohta kun tuohon kulmalle pääsee, niin siitä alkaa tavallaan alue. Niin, kaivaa pyssy tosta valmiiksi. Kurkataan. Katsotaan nyt vaan, että näkyykö sen yhden poppoon kaaveita. Jos näkyy, niin sit tietää, että ne on tossa, mutta tuskinpa ovat. Nekin käy vähän sillä alkuun hetken aikaa. Se on siinä. Kyllä me taidetaan tästä nyt vetää ympäri ja laittaa pyssy valmiiksi. Lähdetään souteleen tonne päin. Sitten et tule sieltä. Hei, nyt ihan oikeesti. Ole nätisti. Kurki lähti sieltä.
Ei kyllä liu yhtään tää vene näyppää. Tässä niitä usein on ollut, jos on. No, eipä ollut. Ei muuta kuin heitellään noin muutama kaave tohon noin ja jäädään oottelemaan. Kello on 19.17 ja täällä aurinko laskee 20, mitä se nyt oli, 20-27. Et 9:30 pintaan asti saa ammuskella sitten elukkaa, niin sanotusti. Ei vaan, mutta no niin, mennään takaisin. Ei ollut lintua. Mennään takaisin. Nouda! Hyvä täplä, hienosti. Hyvä. Hyvä, hyvä. Nouda. Hyvä. Tuo tänne. Missä ne menee, saatana? Tossa. Tuo tänne. Noniin, tuohan nyt tänne. Äkkiä nyt. Tuo. Noniin, hei. Nyt tänne se. Tuo. Mitä sä pelleilet? Saak. Noniin, tänne näin se. Tänne näin. Täplä tänne sen kanssa nyt. Tuo tänne. Tänne näin. Noniin, tuoppa tänne. Tänne näin. Näin, kiitos. Tavi. Tonne laskeutui toi yksi ainakin, mutta mä nyt se poppoo tosta, siinä meni yksi heinurikin saakeli. Se on ollut ehkä ampumaholli. Hei. Kun se ei näe sitä. Et ota. Olipa vähän huono. Hei, lopet. Nyt et me. Tänne näin. Tänne. Vähän heikko nouto. Tai nouto oli hyvä, mutta ei oikein mennyt käteen asti tulla tuota. Tiputeltiin veteen jostain ihmesyystä.
Ei se kyllä oikein ikinä tommosta tee. Täplä tänne. Täytyy käydä tuolta pusikosta hakeen se. Tänne. Tuolta. Nouda. Noniin. Mene. Hae. Etsi. Missä on? Etsi. Missä on? Ota. Täällä. Täällä näin. Noniin. Ota. No nythän me tästä oikein haavakko. Ota! Ota! Hyvä! Saitko? Tuopa tänne! Aiku hieno! Tänne näin! Tuo tänne! No niin, hyvä! Tänne! Hei, tänne näin! Mulle annat! Hyvä, hienosti! Hyvä! Kiitos! Se on tavi. Aivan mahdoton olisi ollut saatana tommonen. Tää oli näköjään haavakoksi jäi. Mahdoton saada saatana karkuun juokseva tavi tosta. Ei! Mä näin sen niinku pölisevän tossa pusikossa, mutta... Ton takia mulla on täplä. Se on ihan vitun mahtava näissä. Taas meni ihan saatana sekoiluksi. Aivan kuumu. Joo, tässä on enää pikku hetki jäljellä, niin mä luulen, että tätä GoProsta taas ei hirveitä näy. Tarvii koittaa editillä saada jotenkin näitä näkyy paremmin tulevaisuudessa, mutta ensikö jossain, ennen kuin mä sinne heijastuksen. Mutta joo, ei siinä. Enköhän mä heitä tän purkkiin. Tästä tietysti nyt oottelee ajan loppuun asti, mutta ei täältä videolta näe mitään, niin turhaa sitä oikein kuvatakaan varmaan. Niin ei mitään. Laita peukkua videolle ja kanavaa tilauksia, jos tykkäät, niin tukee mun toimintaani näiden videoiden tekemisessä. Ja se on kiva huomata, että porukkaa kiinnostaakin näin. Mukava tehdäkin. Ei siinä, seuraavaa kertaa. Morjes!